No niin, morjesta moi. Täällä olisi X Kebab Ninja X ja nyt alkaisi nyt tällainen Tekkit Let's Play. Joo, tykätkää siis jos haluatte, että tää jatkuu. Kommentoikaa ideoita, mitä voisin rakentaa. Ja niin. Joo, nyt mä tässä rupeen hakkaa puuta. Joo, mä tosiaan pysäytän tässä nyt vähäksi aikaa tän, kun te ette varmaan halua katsoa, kun mä hakkaan tässä puuta, niin nähdään kohta. No niin, nyt tosin hakkasin tässä 43 puuta. Hakkasin myös vähän kiveä. Täällä, siellä on mun vanha puuhakku, jota ei nyt enää tarvita. Juu, tehdäänpä sitten pikkakseen, niin voidaan lähteä maan alle kaivamaan talon paikkaa. Koska maan alla talot ovat hienoja. Tukitaan tämä. Se pilaa minun maisemani. En halua, että se pilaa maiseman. Omenaa. Niin joo, tosin. Jos haluatte, että tämä Tekkit-sarja jatkuu, niin tykätkää ja kommentoikaa ja subatkaa. Jakakaa myös kavereille. Joo, ja jos te haluatte, että mitä mä puhuisin teidän kanssa, niin laittakaa sinne kommentteihin vastaan kysymyksiin. Ja nyt tossa tuli mieleen Pikkukalle vitsi. Niin tässäpä kerron sen. Pikkukalle meni kauppaan ostamaan kurkkua, munia ja maksaa. Pikkukalle osti kaupasta kurkkua, munia ja maksaa. Kun Pikkukalle oli tulossa kotiin, Pikkukalle kaatui, kun auto ajoi hänen päällensä. Autoilija kysyi, sattuiko sinuun? Pikkukalle vastasi, ei. Munat halkesivat, kurkku katkesi ja maksa levisi. Siinä oli se nyt se hieno vitsi. Ja tosiaan, tässä oli siis eka jakso, tämmönen pikku alejakso, ja tässä ruvettiin nyt pomppimaan jostain syystä. Niin, se olisi. Tähän voimme siis tehdä ensi jaksossa talon. Tähän nyt teen tämmöisen pikkukuopan, mihin ensi jaksossa sitten tehdään talo. Ja se olisi sitten moro.